Tervetuloa se paikkapaille. Jatketaanko tästä ulos paljon videota tästä E12-laitosta, mutta en muista mitä mä puhuin edellisessä videossa, että mitä täällä tehdään, mutta eikö nyt kun tulin tänne tallille, niin mä rupesin ensin ruveta kiinnostamaan tekemään nämä moottorikannakkeet tälle M62 ja mä otin tämmösen pikkusen etulähön tähän ja tein tämmöiselle levyyn tälle puolelle. Alkuperäinen kiinnikehän tuli näistä 4 tästä näin kiinni, mutta se oli liian eessä ja liian leviä, eli sitä ei voida käyttää. Ja nyt mä otin nämä 3 taaempaa pultireikää tätä käyttöön, tein sen levyyn. Sitten tarkoitus, että tähän täällä on perin tämmöisiä vanhoja turvakaariputkia, niin joku tämmönen putki tuohon ja tuohon noita putkia tuossa semmonen leikkaa sen saa kiinni sen. Niin tämmöiset moottorikannakkeet niiden kumien päälle, mitkä tässä näin olikin jo valmiina. Mä ruvetaan tekemään sitä, eli jatketaanpa sillä, että tehdään toinen tänne kiinnityslevi tuonne toiselle puolelle tässä näin ja siitä sitten mennään eteenpäin. Jep, eli tämä toinen puoli. Tässä oli tosiaan tämä öljysuodattimen lähöt oli tässä näin. Jalassa se tuli aika tarkkaan tuohon noin. Niin tämä ongelma itse ratkaisi hyvinkin äkkiä sillä, että tähän tulee semmoisen X-pitoisen laippa, mikä tulee näistä 3 pultista tästä näin kiinni. Ja siinä on nämä samat lähöt. Niin se ei maksanut paljon uutena se laippa, niin se tulee tuohon tilalle. Sitten meillä jää nämä 3 pulttia tähän näin, millä tulee se itse moottorikannakin kiinni. Ja se on just se kumivapaat näiden kohdalla. Otetaan vaan tästä tämmönen paperin palanen. Tää yltää noihin 3 pultireikää. Paskasella. Liekin paskanen sormen. No niin, nyt meillä on paskasen sormilla merkattu nuo pultin paikat, niin siirretäänpä nuo semmosen lattalevyille ja poroilla ja leikataan tommonen palanen irti tästä näin. No niin, mä pulttasin tommoset hyllystä löytäneet E34 M50 tukikumit, kun nämä nyt oli ihan peruskumit, näihin saa vaikka mitä tilalle tarvittaessa. Ja kupit tuohon tosiaan ja pultilla kiinni. Noin, ne on siellä. Siihen malliin. Tarkoituksena on, että tuohon tulee sitten joku putki siihen lattaa, mikä koneen kylässä. Katsotaan miten se siihen istahtaa ja pitää se kone nyt säilyä tähän tarkasti kohdalle. Ja mä vaan
Tekasin tuohon toiset putkenpätkät ja hitsanen paikalle ja no konekannakkeet alkaisi olla valmiit sitten. Nyt se on kone taas sillä paikallaan. Se on nyt minun mielestä aika lailla niin hyvin kohdallaan siinä kun sen saa. Ainakin tällä niin katsottuna, että sillä on nyt vähintään senttitillaa niin joka puolella ylhäällä, alhaalla, päällä, sivulla. Se mahtuu olemaan keskellä siinä kolossaan, missä se on. Ja sitten on katsottu tästä vähän joka puolelta tähän koriin, että se olisi kohdallaan. Eli mitä tuossa on? 25,5, 25,5, 44,5. Se on samaa verran. Eikä ymmärrätte ideaa, eli se on nyt koettanut sen mahdollisimman keskelle tähätä siihen. Ja oikeastaan ainoa mikä vähän epävarma, että tämä kallistuskulma, missä se on. Se on nyt katsottu sillä, että se olisi auton kanssa, auton oletuksena suorassa, niin se olisi niin suorassa, mutta sitten, että lopullisen kulumahan määrää sitten kun pistää vaihelaatikon ja että kartani menee linjassa, niin se määrää sitä lopullisen kallistuksen. Mutta nuo kumithan antaa tuolla periksi yllättäkin paljon, kun niin tässä suunnassa, niin se ei ole niin justiinsa. Todennäköisesti on aika lähellä. Mä veikkaan, että se joutuu pikkusen kippaamaan taaksepäin. Ainakin niin veikkaus on, mutta siellä kumminkin tuolla takana alla on sen verran tilassa, mahtuu aika paljon kippaamaan taaksepäin ja ehkä ihan pikkusen mahtuu kippaamaan eteenpäin. Mä en usko, että se sinne suuntaan kallistuu. Niin se on nyt siinä minun parhaalla arvauksella kiinni ja nyt sitten otetaan tuohon vaan putket noitten laattoja ja noitten kiinnikkeiden välille ja sitten ne koneen kannakkaat pitäisi olla siinä. Siinä pois nyt koneen kannakkeet kummallakin puolelle. Tämän näköiset näin tuntuu ainakin kätteen tosi jykeviltä ja näin. Niin en usko, että antaa periksi. Mä mietin, että pitäisikö tehdä se on niinku tuki vielä tähän vaan. On jotenkin sen verran jykevä olosia ja tää on kumminkin sen verran lyhyt tää matka, että en mä usko, että tarvii. Että ei muuta kuin näytäis toki maalata, mutta niin mä veikkaan, että tässä on vielä paljon muutakin pientä osaa, mitä pitää maalata, niin maalataan sitten kaikki kerralla. No niin, minä vielä laskisin paikalle noiden koneen kannakkaiden varroja ja siinäpä se nyt leppipäähän mahtuu sinne keikkumaan. Nyt se näyttää, että nämä vesiputket täällä takana ottaa näihin jarruputkiin kiinni. Se ei niin hirveästi tästä pääse taaksepäin kallistumaan, mutta nämä jarruputket menee joka tapauksessa uusiksi, koska se tehostin tulee tänne näin. Pitää ottaa uudet jarruputket, niin nämä tosiaan ei haittaa mitään, että se nyt ottaakin tähän tuolla kiinni. Mutta nyt mä alkaa olla tämmönen aika hyvä lähteä tästä liikkeelle seuraavasti. Mahoksasi, että meni ehkä pikkusen turhan liikkeelle jarrutehostimen lähtöä tuosta. Mutta tää on onneksi tämmönen pitkän mallin, että tästä voi vaikka leikata pois ja sun muuta. Että se nyt on muutama sentti tilaa tästä eteenpäin ja se
E3 vivusta nyt ei ihan niinku mitään oo, mutta se, että tää näytöstä, että tää saa 5 senttiä ainakin taaksepäin, niin kyllä mä uskon, että se E3 vivuston lähtö sitten mahtuu tuohon noin ja se kiertää sitten täältä lohkoalta tuonne sitten tehostin-hommaan. Mutta se on nyt siinä paikallaan. Mä veikkasin, että seuraava homma sitten niin pitää ruveta tekemään, että saadaan tämä lopullisesti paikalle tämä keikka pelkästään kumien varassa, niin se vaihteisto ja ne tuonne paikalle ja sille tuki, että saadaan linjaan se, niin pitää varmaan ruveta se kytkikopan vaihto tekemään tuohon vaihelaatikkoon seuraavaksi, niin miettiä miten se onnistuu. Two hours later. Joo, siinä pois nyt tämä M62 kytkinkoppa halkastuna suoraan sorvilla. Sitten mä halkasin tämän vaihelaatikon rälläkällä alkuun, mutta onko se tämmöisen ongelma, että tämä aika lailla isompi on tämä reikä tässä M62 kytkinkopassa, mitä tuossa ZF:ssä. Mä kattelin, että se olisi about saman kokoinen, mutta ne olikin 5,3 DZ eikä 3,7 DZ luotiin, että niissä vissiin tämä koppa on aavistuksen isompi niissä. No ei se mitään, mä en nyt jatka tätä tällä erää enempää. Pitää hommata alumiini, että mä teen semmoisen pikku laipan tähän, mikä tulee välillä hitsataan sitten kumpaakin. Ja en tiedä, katsotaan minkälaista materiaalia saa, niin mä en nyt rupea tätä tekemään enempää juuri tällä hetkellä, että tulee sitten, se on aika tärkeää, että mä tulee oikean niin ettäyset tuosta noin, niin ei hätiköi tätä eteenpäin, eikä mä osaan se osaa. Mutta sain myös tähän muutamia lahjoituksia tähän hommaan, eli ensinnäkin täältä tuli tänne M60 jalaka, mikä oli, että ehkä jos se vaikka auttaa tätä hommaa mukana, mutta oikeastaan tässä ei mitään muuta eroa, on paljon kapiampi, eli periaatteessa näitä M62 jalkoja oltaisiin voitu ehkä tehdä sillä lailla, että muokata korinpalan kiinnityksiä, kun tämä on paljon lyhyempi, toisin mahtunut siihen runkopalkkien väliin, toisin kun tämä ei mahtunut, muokata korin kiinnityksiä, mutta mä kun tein jo nuo moottorivuorokiinnityksen, niin ei käytetä tätä näin. Mulla on parempi osa tähän näin nyt oikeastaan jo valmiina, tuossa mä näytän sen. Sitten samassa paketissa tuli näitä, mikä puhuin tuosta, että pitää siirtää sitä jarrutehostin eri paikkaa, eli mä en nyt muista, onko tämä nyt E32 vai E34, tätä aikalla käytännössä sama systeemi. Eli normaali se poli olisi tuossa, sitten tulee ne vipstakkeli alas ja siitä tulee tangot tuohon noin ja tuolla on taas vipstakkeli ylös ja tehostin tulee siihen valon taakse. Tämä sain osaan sitä, eli periaatteessa tälläkin jo pärjäisi, tällä setillä, mikä tässä on. Sain, mutta sitten tästä puuttuu tosiaan näitä osia aika paljon, niin mulla on sitten täällä toinen paljon täydellisempi setti, eli täällä näkyy se toisen pää vipstakkeli ja muuta, niin varmaan mä nyt yhdistelen näistä parhaat, mitä tätä on tähän autoon, niin saahan tuo tehostin paikalle. Näyttää melko isolta tämä. Mitenhän tämä
passaa tämä merkki tänne autoon. Siis tämähän tulee johonkin tähän näin. Kyllä se varmaan siihen mahtuu. En tiedä, vähän näytäisi tätä iskaritornia pitää tuosta, iskaritornia kokista tätä pyöräkoteloa varmaan pitää vähän tuosta muokata, että se mahtuu tuohon paremmin. Koska no joo, ei se ole semmoisia kiinnikkeitä, eli jos mä tuon kiinnikkeen tuosta edelläkään pois, niin tämä varmaan aika lailla menee jo siihen kohtaan, missä mä tarvii olla. Ja estettiin, no joo, varmaan mennä just tuohon valojen väliin tuo, että saattaa se siihen mennäkin. Eli tämä systeemi pitäisi laittaa tämän takia, että ei viitti ruveta tekemään ruostehommia ennen kuin on nämä kaikki osat tähän näin. Koska mukava tehdä paikata ruosteet oikein viimeisen paljon hyvin ja sitten huomata, että joku paikka on ihan väärässä kohtaa siinä, mihin se pitäisi olla, että nämä saa paikalle ja tehdä uusiksi kaikki. Niin. Hyvä olla nämä kaikki osat siellä, mihin ne tulee paikalleen ennen kuin rupeaa tekemään näitä ruostehommia. Niin samalla kun tekee ruostehommia, niin tekee kiinnitykset sitten näille. Eli tähän nyt tulee se vipstakkeli alas ja sitten siitä tulee vivut tähän ja se jarruttaa tuolta. Ja sitten seuraava ongelma, minkä mä näen, niin tuo ohojaus, tuo tankokin taitaa olla just siinä, mihin se alaspäin tuleva tulee. Eli tuota ehkä joutuu siirtämään vähän tuonne sivulle päin tai kulumaan tai jotakin semmoista. Toki tuo varmaan kans vielä tässä nyt vaihtuu ja se muuttuu taas se kuluma siinäkin. Eli onneksi kaikki osat aika lailla on nyt tähän, niin voidaan tätä Tetris-palapeliä tähän sovittelemaan. Tuosta nuo kaikki nämä romut lähtee helvettiin, niitä ei tarvita. Niitäkin pensaletkuja ja jarruputkia. Nämä koko jarrusysteemi menee uusikin, kun tulee tämä näin, niin noita mitään tarvita. Niin ainakin mulla olisi niin haaveissa, että se, mikä tästä tulee alaspäin, niin jos se tulee pikkusen kulmassa tuohon kolloon ja sitten täällä menee ne tangot tänne ja sitten nousee ylös. Sen näköinen systeemi tuohon noin. Mutta tuo varmaan vähän vaatii muokkausta, ei varmaan ihan bolt-on mene tämä homma. Mutta sitten vielä tämä paketti, mukana tuli pakosarjat. Nämä on vissiin E39 M62 pakosarjat, en tiedä tarkalleen. Ei mitään kärryä, mahtuuko ne tähän autoon, passaako tähän autoon, mutta jos ei mitään muuta, niin ainakin mä saan nämä laipat, nämä on paksua rosteria nämä laipat, niin voi sitten näistä ruveta tekemään omaa pakosarjan eteenpäin. Mutta vähän näytösti mä tänne toiselle puolelle jo pulttailin tätä kiinni, niin näytöstä, että tämä aika lailla menee täällä lohkon kyleessä. Sitten se menee vähän tänne kauaksi, mutta vähän näytöstä, jos vetää se tuosta poikki ja tuosta poikki, niin se saa täältä aika lailla alta, mistä sillä ainakin tilaa menemään, että varmaan pystyy aika lailla käyttämään näitä pakosarjoja, että pistää tuosta vähän alaspäin putkia sinne V-pannat ja sitten lopun tekee sitten kustumina sinne. Niin ja sitten tämä öljylähtö, se on nyt tässä vappana, täällä on ihan tänne BMW OM-osa, eli tämä on X5 tämä näin. X5 on vissiin koneen kannan ketsamalla, niin tämä mä nyt tein näihin taimpipultteihin. Ja sitten tämä öljylähtö tulee tuohon noin. Pultaanpa paikalleen se vaan. Noniin, semmonen systeemi. Eli koneen kannake tuossa, öljylähtö tuossa ja sitten tulee se öljysuodattimen tyhjennys tulla tuona. Ja kaikki mahtuu nätisti tähän nämä menee ehkä täältä tosiaan alta sitten jos menee, mutta semmonen systeemi. Kyllä siihen alkaa muodostumaan pikkuhiljaa.